Tervehdys Interwebin YouTubelaiset. Istun tässä Kyynäspään niemessä Kajaanin joella. Tää on hyvä paikka aloittaa video, missä kerrotaan Kajaanin linnasta. Eli Rauniolinnasta, eli Linnanrauniosta, miten taas kuka se haluaa sanoa. Rauniolinna on ilmeisesti se virallinen kutsuma nimi Kajaanin linnalle tänä päivänä. Nyt on tämmönen tosi kiva kesäinen hellepäivä, lämpö ylikin 30. Lähdetäänpä kävelemään tonne Linnanrauniolle päin. Mä en muista varmaan sanoa Kajaanin linnaa nyt joka kerta Rauniolinnaksi, koska mulle se oli Linnanrauniot tommonen 50 vuotta ja sen nimi vaihdettiin, niin hirveän hankala totutella tähän Rauniolinnan nimeen, mutta mä koitan sanoa sitä Rauniolinnaksi. Mä aloittiin tää retki tuosta Kyynäspään niemestä, niin tullaan tää 2015 avattua Kynski-nimistä siltaa pitkin tänne Rantapuiston puolelle, missä on silta tonne linnaan. Ja kun Kynskiä kävelee tänne kaupunkipuolelle, Rantapuiston puolelle, niin tällä on odottamassa ja vastaanottamassa itse Eino Leino. Jotkut sanoo, että sillä on tommonen joku älylaite, tablet tai puhelin kädessä tuossa veistoksessa, mutta mä luulen, että se on kuitenkin joku muistivihko tai runokirja. Mitä sä veikkaat? Kirjoita tuohon alle. Rauniolinna on kahden voimalaitoksen välissä. Eli tässä on tämmönen kiva suvanto tässä alueella, missä tää linna on. Ja tää on myös suosittu kalastuspaikka. Tähän istutetaan kalaa ja käsittääkseni tää on ihan... Pitää hakea lupaa, mutta se ei maksa mitään tää kalastaminen. Koitin katsella, olisiko tässä ketään ollut kalalla, mutta ei valitettavasti nyt ollut. Osaankaan jututtaa, että onko tullut kalaa. Tää on kiva paikka kalastaa. Oon itekin käynyt täällä kalastamassa joskus. Linnan ylihän menee silta. Niin kuin noista varmaan noista kuvista aika moni hoksaskin, niin tästä menee autosilta tämän koko linnan yli. Tämä linnan rakentaminen on aloitettu ihan 1600-luvun alussa. Muistaakseni 1619 valmistui ensimmäinen vaihe. Ja tähän on tullut molemmilta puolilta tähän linnan saarta, mikä ei ollut kuitenkaan ihan tässä kunnossa tämä saari, kun täällä tällä hetkellä. Niin tähän on tullut sillat. Ja käsittääkseni 1800-luvulla on tehty ensimmäinen silta, millä on päässyt hevosilla ja kävelemällä tästä yli. Ja se on ollut puusilta silloin. Ja se sillalla on järjestetty tapahtumia, tansseja ja muita silloin 1800-luvulla. Ja se on ollut ainut paikka tässä lähistöllä, mistä on päässyt siltaa pitkin Kajaaninjoen yli. Mutta se, että onko tää niinku tää uusi silta, onko tää kaunistus vai kauhistus, niin se voi jokainen päätellä itse. Tää on mun mielestä jostain 30-luvulta tää silta. Kerrotaanpa vähän historiaa tästä linnasta. Tää on tosi mielenkiintoinen historia tällä, ja tää on maailman pohjoisin kivilinna. Kajaanin linnan rakennustyöt aloittiin kuningas Kaarle 9. käskystä vuonna 1604 ja itse rakentaminen alkoi 1605. Kaarle 9 perusti 1600-luvun alussa Pohjois-Suomeen sekä Oulun kaupungin että Kajaanin linnan, joilla hän halusi vahvistaa Ruotsin valta-asemaa Kainuussa, jonka Ruotsi oli saanut täysin rauhassa vuonna 1595. Lisäksi linna suojasi asukkaita ja uudisasukkaita venäläisten hävitysretkiltä. Se oli valmistuttuaan Euroopan pohjoisin kivilinna. Ja 1900-luvun lopussa keskusteltiin siitä, että oliko paikalla ennen 1600-lukua linnaa tai muuta rakennusta. Aiempien rakennusten puolesta on esitetty, että sijainti oli strategisesti merkittävä, mutta todisteita aiemmista rakennuksista ei ole löytynyt. Ja linna alettiin rakentamaan Oulujärven itäpuolelle Kajaaninjoen koskessa olevaan saareen. Sen piti pystyä puolustautumaan mahdollisia piirtejä vastaan ja sitä rakentamaan Kaarle 9. lähetti muurarimestari Iisak Rasmuksen pojan. Rakennustyöt etenivät hitaasti, sillä alueella oli pulaa työväestä ja rakennusaineista. Kustaa II Adolf määräsi 1619 rakennustyöt keskeytettäväksi, kun tässä vaiheessa harmaa kivestä tehty linna oli suorakaatemuotoinen ja kummassakin päässä oli puolipyöreä tykkitorni. Se linna jäi keskeeräiseksi ja sitä käytettiin ensimmäisenä vuosikymmenenä vankilana. Sitä pidettiin hyvänä vankien karkotuspaikkana, sillä se sijaitsi syrjäisessä erämaassa. Linnan tuomittu vanki oli jesuittoihin ja paavin pitämiensä yhteyksien takia tuomittu Uppsalan yliopiston professori Johannes Messenius.
Hän oli vankina Kajaanin linnassa lähes 20 vuotta ja hänet siirrettiin vuonna 1636 Ouluun. Messenius kirjoitti vankiaikanaan Kajaanin linnassa moniosaisen historian teoksen Skondia Illustratan. Kreivi Pietari Brahe sai 1650 Kajaanin vapaaherrakunnan läänityksekseen ja seuraavana vuonna Brahe perusti linnan yhteyteen Kajaanin kaupungin. Brahe halusi, että hänen läänityksiään hoidettaisiin edustavista hallintorakennuksista, joten linna muutettiin vuosien 1661–1666 aikana aatelislinnaksi. Rakennustöiden aikana linnaa korotettiin ja puiset asuinrakennukset korvattiin muuratuilla. Linnan päällikkö Samuel Long viimeisteli rakennustyöt 1665, jolloin sisäpihan muurit korotettiin ulkomuurien tasolle. Kajaanin linna sai pitää paikkansa Kajaanin vapaaherrakunnan pääpaikkana vuoteen 1681, jolloin reduktion yhteydessä läänitys peruutettiin. Linnasta tuli jälleen Voudin linna, jonka vastuulla oli myös alueen puolustus. Suuri Pohjan sota syttyi vuonna 1700 ja Kajaani ja sen lähikylät poltettiin vuonna 1712. Linnan kommendantti everstiluutnantti Johan von Meurman aloitti tämän jälkeen puolustuksen vahvistamisen. Tornien ylimpiä kerroksia muutettiin tykeille sopivaksi, muurien päälle laskettiin 3 metrin paksuinen turvekerros, ovi- ja ikkuna-aukot peitettiin ja rannoille laskettiin erilaisia esteitä. Kajaanin linna oli Ruotsin viimeinen tukikohta Suomessa, kun Olavin linna oli kukistunut 1714. Kajaanin linnan ulkopuolelle saapui maaliskuussa 1715 venäläisjoukko, joka vaati välitöntä antautumista. Puolustajat pitivät pintansa ja venäläiset pysyivät poissa yli puolen vuoden ajan. Venäläiset palasivat joulukuussa, jolloin kenraali Fjodor Tšekin toi paikalle noin 4000 miestä, kun linnan puolustajia oli vain noin 50. Venäläiset piirittivät linnaa 5 viikkoa, kunnes kommendantti Johan Erik Fjeandt suostui antautumaan 24. helmikuuta 1716. Venäläiset olivat luvanneet päästä puolustajat vapaiksi ja antaa heidän säilyttää omaisuutensa. Lupauksia ei kuitenkaan pidetty ja piirittäjät veivät mukanaan kaiken ja lähettivät sekä sotilaat että siviilit vankeina Turkuun tai Venäjälle. Kenraali Tšekin räjäytti linnan maaliskuussa 1716. Kajaanin linna palasi Ruotsille Uudenkaupungin rauhassa 1721 ja sen jälleenrakentamista harkittiin useaan otteeseen. Linnassa oli pieni varuskunta 1790-luvulle saakka, mutta muurit kuitenkin rapistuivat ja sen kiviä käytettiin talojen kivijalkojen rakentamiseen. Kun Suomesta tuli vuonna 1809 osa Venäjän keisarikuntaa, linna menetti kokonaan sotilaallisen merkityksensä. Linnasaari säilyi kuitenkin merkittävänä joen ylityspaikkana ja vanhoja puusiltoja pidettiin kunnossa. Raunioiden päälle rakennettiin 1845 uusi puusilta, jota käytettiin melkein 100 vuotta betonisilla rakentamiseen saakka. Puusillan perustuksien rakentamiseksi raunion keskiosaa madallettiin ja sen perustuksiin käytettiin jonkin verran paikalla otettuja kiviä. Linnan raunioiden korjastoihin ryhdyttiin ensimmäisen kerran vuonna 1890 Suomen senaatin myöntämän määrärahan ansiosta. Lisäksi yleisten rakennusten ylihallitus, joka oli korjausten varsinainen suorittaja, käytti omia varojaan restaurointiin. Linna oli ollut tuolloin rauniona jo lähes 200 vuotta ja pohja ja huoneet olivat metrien paksuisen maa- ja kivikerroksen peitossa. Muurit olivat lisäksi niin huonossa kunnossa, että niiden pelättiin sortuvan. Restaurointisuunnitelman laati aikansa tunnetun restaurointiarkkitehti Johan Jakob Arenberg. Linnaa restauroitiin kesinä 1890–1892. Restaurointi suoritettiin kehnosti, sortumia paikattiin tiilimuurilla ja rauniota madallettiin. Tiilipaikkaukset jäivät paikalleen, kun rauniota kunnostettiin uudelleen 1910–1911. Vanhasta puusillasta tuli liian kapea ja heikkokuntoinen autoliikenteen kasvulle 1900-luvun alussa. Uutta teräsbetonisiltaa alettiin rakentaa kesällä 1936. Sillan perustusten kaivamisen yhteydessä löytyneet esineet herättivät vaatimuksen raunioiden kunnostamisesta. Eduskunta myönsikin määrärahan kaivaus- ja restaurointitöille, jotka aloitettiin heinäkuussa 1937. Linnasta poistettiin monen metrin paksuudelta maa- ja kiviainesta ja sen muureja korjattiin ja korotettiin. Aiemmassa restauroinnissa tehdyt tiilimuuraukset korvattiin harmaakivellä. Kaivausten yhteydessä otettiin talteen noin 1800 löytöä. Kajaanin kaupungin aloitteesta linnassa suoritettiin uusi restaurointiprojekti 2001–2008. Museovirasto kunnosti hankkeen aikana muureja ja tutki rakennushistoriaa ja kaupunki rakensi saarelle kävelysillan. Raunioiden saavutettavuutta ja matkailua varten kehitettiin uudet opasteet ja luotiin restaurointiraportti ja verkkosivut.
Vuonna 2014 Kajaanin linna siirtyi Metsähallituksen luontopalveluiden hoitoon 28 muun arvokkaan kulttuuriperintökohteen joukossa. Olen käynyt varmaan satoja kertoja täällä. Ja on kiva, kun tää on nyt niin kuin hyvässä kunnossa. Tälle varsinaiselle linnallehän ei ole tehty muuta kuin kunnostustöitä, että se pysyy pystyssä, mutta saari on laitettu varmaan kokonaan uusiksi. Tää on tosi kiva tämmönen ulkoilupaikka ja piknikpaikka. Ihan tämmönen, täällä on kiva käydä välillä istuskelemassa ja tää on kuitenkin yli 400 vuotta vanha linna ja tosi historiallinen paikka.